Eikö? Otapa. Nyt, joo. Nyt me ollaan koirametsään menossa. Tytöt! Täällä. Mennä. Titta. Sä et oo nyt metsässä. Pistäpä se porttistikin. No niin. Täällä on paljon kivoja hajuja. Mennään tytöt. No niin, täällähän on aivan oiva tommonen liiteri. Kaavupaikka. Ensimmäiseksi pitää panna tuleet. Meillä on tunnin aika. Täällä on liiteri täynnä puita. Mitäs muuta mä keksin täältä? Tyttöille hajuja. Tuolla on kakkalaatikko. Täältä lähtee polkuja. Täällä oli jossakin joku semmonen, mistä voi koiralle ottaa leluja. Täällä lukee, että Erkin polku, Hiltanlampi, Aavan aukio. Siellä on varmaan huussi. Okei. Miltä taika näyttää? Onko kiva? Ui, mä meinasin kaatua.